Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on taas sunnuntaipäivä ja lähdetään lentämään. Ja kyytiin tulee yllätysvieras. Ja nyt mä en meinaa kertoa, että kuka se on. Eli te saatte nähdä sen vasta siitä, kun hypätään lentokoneeseen. Ja tosiaan ei tässä kummempaa. Makeen näköinen sää. Tuolla on vähän pilviä, mutta toi ei haittaa. Me ei lennetä tonne niin pitkälle länteen, että tullaan vaan tästä yli. Ja sit vedetään niinku tuolta. Koukataan takas tonne noin. Ei siinä sen kummempaa, nyt ei ehdi aikailla tässä näin, niin itse asiassa puhelin soi, nyt täytyy lähteä, se on moro. Tohon biisiin ei oo lupaa, mut jees, nyt mä oon matkalla tonne aeropolelle ja on kyllä hemmetin hyvä fiilis ja sit se on aina nättiä, kun pääsee vähän popittaa autosta sen niinku ennen kuin saapuu tonne noin, niin saa semmoset kunnon haipin päälle. Ja mulla on tänään tämmöset kunnon nopeet lasit päällä. Nää on tosi hyvät just tohon lentämiseen, kun erottaa ton maaston. Ja sitten nää ei vedä niin helposti huuruu kuin jotkut muut. Mulla on aina se ongelma, että kun tullaan laskuun, niin siinä rupee vähän huurtuu mun lasit aina ja tälleen. Niin sen takia nää on nyt mulla päällä, et Oakleyt, tosi hyvät. Mulla ei sen kummempaa, mennään nyt tonne aeropolelle. Juu. Mä otan noin shoksit tuolta. Pirusisti. Joo. Katsotaan saada tänne kääntymään.
Täällä tuli nyt koko apinalauma mukaan, kun ne halusi tulla katsoa lentokoneita. Tää on se meidän suurin apina. Franky, thank you. No Kenny, haluutko kuvaa? Joo. No niin. Se on tossa pihalla toi. Mun täytyy käydä täyttää nää paperijutut, niin tota... Saatamme katsoa näitä. Joo, älkää vaan, varokaa näitä siiven päin. Vois nää mitkä meni? Mä voin ottaa ne, mä heitän ne tonne. Niin. Mä menen tohon noin. Joo. Unohtuu kertoa, että kenenkaan me oltiin, tai siis kuka oli kyydissä, eli Akke. Akke on mun serkku, niin tota, nyt se tuli selväksi. Valitettavasti vähän myöhässä, mutta mennään vielä syömään ja sitten sen jälkeen jatketaan hommia, niin kuvataan vielä hamppareista jotain kivaa. Yllättäen tultiin katsoa autoja tänne nyt. Täällä on nämä ravintolat, niin kaikki kiinni vielä. Me ollaan 10 minuuttia etuajassa ja kauhean nälkä. Tekis mieli mennä nyt vetää joku kunnon hamppari, mutta toi on suljettu toi yksi mihin oli tarkoitus, ei Burger King, vaan se on toi Classic American Diner. Sinne piti mennä, mut mennään ehkä muualle, terveellisempään ilmeisesti. Hei, lämpimän ruoassa aloittaa. Nyt on hampparit syöty, maha täynnä ja tosi hyvä fiilis. Kaikki on mennyt nappiin tänään. Ja jatketaan vielä hyvällä fiiliksellä. Mennään illalla treenaamaan ja sitä rataa. Ja nyt mä kiitän mun puolesta. Kiitoksia paljon, kun jaksoitte katsoa videon loppuun asti. Ja painakaa peukkuun ja laittakaa kanava tilaukseen. Niin tota, me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Ja se on moro!